No niin ja morjesta vaan kaikille ja trakotaan teille uutta videota. Tässä videossa pelätään kerran FIFA 22. Ja tässä videossa puhutaan vähän tulevasta totsista ja mennään myös pelaamaan yksi Foot Champions matsi, playoff matsi, koska jos en ihan väärässä ole, niin jos vaikka mä olisinkin pelannut nämä playoffit, niin vasta kasilta pystyy päästä pelaamaan, koska totsit tulee ihan kohta, ja totsit niinku tots-palkinnot tulee jo niinku tällä. Totta kai tänään voi saada heti kasilta tän. Pitää odottaa, että totsit tulee niinku paketteihin. Ja tää on nimetty mun Tots Foot Champions tiimi, koska no, näin mä niinku tämmönen mun tiimi ennen vaikka totsia. Puhutaanko tälle jo. Ja mennään pelaamaan yksi playoff matsi, mutta ennen sitä kun mennään pelaamaan, niin mä en oo kattonut siis valehtelematta muutaman päivän siinä kahden tarkasti näitä SPC:itä, niin ainakaan eilisen SPC:itä, mutta mä oon kuullut juttu, että siellä on aika hyviäkin asioita tää Tots Farm Seriesistä. Mä en oo niitä kattonut yhtään, mä oon tehnyt Daily Hawking upgradeja. Mä en oikeastaan pelata tätä peliä kauheasti tällä viikolla, koska ilman promo on vähän tylsää, vaikka tässä olikin näin perhaisesti paketteja. Tai oikeastaan sehän ei oo pelkästään siitä, vaan myös siitä, että mulla ei oikeastaan ole pelaaja mun klubissa yhtään, siis oikeasti yhtään. Niin niinku mitä iso rating pelaaja. Aha, okei, tää on tämmönen 85X5FX, eli just Serie A, Bundesliga, Liga ja Ranskan liigasta ja Valioliigasta yksi niinkun voi olla noista liikoista, tai pakosti on noista liikoista. Tämmösen kun mä haluaisin tehdä, mutta mä en usko, mä saan tätä tehtyä. Tää on tosi surullista, mulla on vaan kaksi pakettia siihen säästettynä, että mulla ei vaan oo yhtään. No tää me ehkä saadaan, jos mä teen noin pelannut playoffit ennen kasia. Mutta mä oon missannut tosi paljonkin, koska mä en oo näitä niinku pystynyt tehdä. Mä olisin halunnut kyllä tehdä noita, mutta mä en oo vaan pystynyt siis oikeesti. Mulla on kaksi pakettia tuolla ja yksi on semmonen 85X5 paketti, just se FX Kite. Vai onko se? Ei, 11.81 plus Premier-paketti. Okei, mulla ei vaan pelaaja ja keikoinsseja, ei mitään. Mä voin näyttää sen, sit mennään tosiaan pelaamaan. Tää nyt on vähän silleen, puhutaan totsista ja sit mennään pelaamaan yksi matsi. Klubissa nyt ei oo liikaa pelaajia. Yksi, 88 Suores, avasin semmosen paketista ja se oli oikeastaan ainoa, mikä oli ihan ok. En mä kyllä tässä avallakaan mitään paketteja, että mä en oikein tehnyt mitään. Et sit kun totsit alkaa, mut ihan by the way tänä kasilta mä tuun tekemään striimiä. Mä nyt en lupaa miten pitkä striimi sitä tulee, mutta ainakin avataan toi. No yks ei edes avata näitä paketteja, mutta mä en vaan saa avattua mitään. Ja mä en oo kai puhunut tässä uudesta seasonistakään mitään. Mut ikon swapsit, tuun säästämään ne 85X. Tai mä tuun ainakin tekee 84X25 paketin, niin mä tuun säästämään sen sit kun tulee valioliiga totsit, eli jos mä ihan väärässä on, niin ekan tulee community totsit ja sitten tulee. Niin mä säästän ainakin yhden, ainakin musta tuntuu, että mä saatan tehdä jopa tässä community totsien aikaan yhden ekan swapsin, vaikka 82x25 paketin tai 83 ja sitten 84x25 paketin mä avaan sitten valioliiga totsien aikaa, koska se on ihan fiksua silloin. Näitä mä en tosiaan vielä yhtään tehnyt, mutta niitäkin tehdä. Mä en teki tässä tänä viikolla oikein jaksanut pelata yhtään FIFAa ihan vaan sen takia, koska mä en oikein jaksa pelata se promo. Ja totsista alkaa, niin kyllä seuraavat 6 viikkoa tulen pelaamaan ainakin toivottavasti paljon tätä. Ison ongelman luvaa se, että ei oo vaan niinku mitään fodderia, niin mä en voi tehdä mitään pakettejakaan. Tosiaan tällä tiimillä mennään pelaamaan Foot Champions matsi, Foot Champions playoff matsi. En oo pitkään aikaa tehnyt tästä tiimijuttua. Tää on niille ehkä ihmisille, jotka ei oo katsella mun videoita hetken aikaa ja kiinnostaa, minkä näköinen tiimi jos siis kiinnostaa. Niin täällä tosiaan se tiimi näyttää. Toivottavasti totsiaan aikaan tänne tulisi joku ränskäläinen topperi, se on varmaan se seuraava upgrade. Mä en muista nyt, oliko Gravenberts, mä en ole varma, tuleeko community totseihin se Gravenberts, mutta se oli aivan mielettömän näköinen kortti. Niin se olisi kyllä kova saada. Ja oli siellä kaikkien muutakin, mä en oikein paljon oo kyllä nähnyt liikkeen, mutta Gravenbertset oli oikeastaan ainoa, mikä mä oon nähnyt liikit. Et mä en oo niin paljon seurannut Twitteriä esimerkiksi, tai tämmöstä Twitterissä nyt yleensä näkyy. Mä oon myös, niin mä oon nähnyt vaan muutaman. Ja jos ihan väärässä oli, niin toinen päivä, tai oliko se kolmas päivä, huhtikuuta tulee tommonen PlayStation Plus paketti, eli 81X11 paketti. Ei mikään erikoinen, mutta ihan ok sekin. Ja tosiaan täältä se tiimi näyttää, ja musta tuntuu, että totsen aikaa, ainakin tosiaan tuon Andikan tilalle tuli joku parempi ja ehkä myös Hernandezin tilalle, mutta totsi aika on se hauskin aika ja mä en edes muista minkä näköinen se promo on niinku, mikä on totsien siellä korttidesign, mä en kyllä muista, mutta joo. Tosiaan, tää ehkä on silleen niinku mun Tots Foot Champions tiimi, niin tarkoittaa sitä, että no totta kai tää Foot Champions
viikko on ensimmäinen viikko, jolla on FUT Champions, on TOTS-palkinnot, eli player pikeistä voi saada tai saa TOTSin, ja joka kolmeli TOTSin tai sitten sen toisen huonomman liigan. Tai siis just sen pääliigan tai sitten sen huonomman liigan TOTSin. Kyllä te tiedätte, jos on kaikki, jotka pelaa Vie Vivaa tai sitä Vie Vivaa, niin tietää kyllä tämän homman nimen. Ja en tiedä, ehkä myös joskin vasta toiskovinkin tilalle, ei se ole mikään niin erikoinen kortti kuin missäkään loppujen lopuksi ole Salahinkin. Et mä veikkaan, että seuraavat, jotka tulee päivittymään TOTSin aikaan, on Antica, Hernandez ja ehkä Salah. Joo. Salahin nyt ainakin saa TOTSin, niin musta tuntuu, että se olisi kyllä kova saada paketista. Mutta mä suosittelen, mä kyllä tosiaan Icons-lapseista säästän aika monta pakettia. Ainakin 84x25 paketin sitten valliika TOTSeihin, koska mitä mä nyt tiedän, niin valliika TOTSit on ne kaikista parhaimmat. Katsiaan säästää sinne. Joo, Champions Finals available in 7 hours, joo. Eli sitten hetken 7 tunnin päästä. Eli se ei ole kansin kontenttia, vaan 10. Okei. Okay. No mä en kuitenkaan, se ei muuhun vaikuta mitenkään, koska mä oon aina pelannut vasta lauantaina. En oo koskaan pelannut perjantaina aikaa tässä filassa. No mennään tosiaan matsia. Ui, siellä on Dalgli. Se on varmaan tehnyt muuten aikon sapsessa grindannu. Aika nättiä. Braithwaite, Ansu Fati. Ihan kivasti noita Barcelonan pelaajia. Yksi ikoni Barcelonasta suoraan Xavi. Ja sitten nykyisiä Barcelonan pelaajia muutama. Ihan mitä mä teen? Siis mä en nyt halua näyttää tän. Siis kattokaa tätä. Ei siis tää on siis vaan hyvä sille periaatteessa, koska kattokaa tää expected goals. 3! Mulla on 0.1. Tää on pelkkää ollut vaan, että se on ollut koko hyökkäyksessä. Aina kun mä oon hyökkäyksessä, niin Stoiskov pilaa sen. Siis on aivan surkea kortti toi Stoiskov ihan oikeesti. Hyi. Joo, tää teki näköjään maali. Tätä ei nyt taaskaan tullut klippiin. Mulla on välillä, mä en tiedä, johtuuko se mun pleikan tilasta, miksi tää ei välillä kuvaa, saattaa johtua. Niin tosta taaskaan ei kuvannut sitä, niin tosiaan tää teki maalin toi. Vihun Braithwaite, tää on 2-0. Tää on kyllä ihan selkeästi sille voitto, että eihän tässä ole mitään. Meushela, Stoiskov, ja Stoiskov. Okei, miten toi meni sisälle, mut jee. Kun tää tekee maalin, niin tää on hävitty matsi. Ihan farssimatsi siis. Siis mä en tiedä miksi mulla on, siis toi Stoiskov on oikeesti ihan surkee. Hetkonen, voiks mä muuten pistää sen vaan pois? Miksi mä vois pistää, koska eiks mulla Cruyffi on siellä keskellä? Se on aivan surkee siis. Mä lupaan, että Neymar on parempi kuin Stoiskov. Siis hyi hemmetti. Se on aivan, siis hyi. Se ei osaa pitää palloa, se menettää heti sen pallon, kun se koskettaa, vaikka sillä olisikin hyvä pallokontrolli. Sen in-game, se on in-game aivan surkea. Hyi hemmetti, mä en halua pelata siellä enää yhtään matsia. Mä haluun Neymarin takas. Mua ei kiinnosta, että se on 5 ratingia pienempi ja monet haukkuusta, niin se on vaan parempi. Oho, tuli voice crack, mutta siis se on vaan parempi. Koska, joo, mun mielestä se ei, kyllä joo. Tää pääsee tuohon LVX samalla kemistrillä kuin Stoiskov. Samalla kemistrillä, mutta toi on vaan miljoona kertaa parempi kuin toi perhana Stoiskov. Siis se on aivan surkee. En ole sitten ketään hankkimaan, hyi hemmetti. Ei, mä teen mieluummin näin. Ei, mä en vaan halua tuossa Stoiskovia. Siis tää oli viimeinen, siis aivan viimeinen riippumatto, mitä mä selitän, en tiedä. En suosittele. Hyvä matsi. 3-1 vai 2-1 hävittiin ihan sama, ei mua kiinnosta. Kommentoikaa alas, ottako haipäs Totsista. Kommentoikaa alas, mikä on teidän lemppari Totsi-liiga. Ja kommentoikaa myös alas, että vaikka tähän videon alle, että mä saan tietää, että katsotteko tänne asti, niin kommentoikaa tänne videon alle, että kommentoikaa alas Tots Gravenberg. Jos et kirjoittaa, niin kirjoittakaa vaan, onko sitä kirjoittakaa vaan Tots? Kirjoittakaa vaan Tots. Joo. Kertakaa Tots tai joku Tots-pelaaja. Ihan sama. Kuitenkin, mä lopetan tämän videon nyt tähän. Eli kiitos, kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa tykkäystä tai kommentoida. Ei muuta. Nähdään seuraavan videon parissa. Moikka. Moi.